var upp på det. Ta han går vet upp på. Filmen. Oj, hej, hej. Det är så stark. Så här måste ju. Yes. Jos pistää jaloon. Toinen erä tiukassa Suomi-Ruotsi ottelussa. Siellä nää paha tilanne. Mikä on se jalo-eri? Kasku. Maananta. Joo, ehdottomasti. Ei kun oliko tää eka erä? Eka erä tämä. Joo kyllä, ensimmäinen erä. Tilanne on vissiin 0-0. 1-0. Tuomari on ihan hukassa. Ei tarvi ette. Ai, no, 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 kyllä hyvä. Sä pysyy mukaan. Siellä. Se tekee. Oma. Mitä se vielä niin? Tuohon se niin. Okei. Tiukassa Suomi-Ruotsi ottelussa. Me startataan viimeiseen, toiseen ja viimeisen erään. Ja aika käy! Ja peli aikaa! Ja tuolla on perse. Tässä on siis toinen erä Suomi-Ruotsi ottelussa. Helvetti. Viikko syötti. Siellä on tiukka tilanne Suomen maalilla, mutta maalivahti on. Ei oo verkko. Oi oi oi, siellä 2-1. Miks pitää sijoittaa Suomen maalilla? Suomi on paras. Ja siellä on taas tiukka tilanne Ruotsin maalilla. Suomen keskus hyökkääjä, mutta ei veto mene johonkin. Siellä on Suomen hyökkääjä. Ja Ruotsin hyökkääjä siinä vääntävät, mutta nyt on jo Ruotsin alueella peli. Ai oi, siellä! Siellä lepää! Ei vittu. Ei vaan, nyt on kyllä Ruotsi. Ruotsi on nyt epätoivoisessa tilanteessa. Nyt Ruotsi on liian. Viimeinen erä tilanne on 3. Onks yksi? On. 3-1. Ja siitä lähtee. Olipa hyvä. Siellä on laidassa vääntöä. Siellä on pahassa tilanteessa Ruotsin puolustaja kahtaa Suomen hyökkääjä vastaan. Ja sieltä tulee olla hyvä syöttö ja tulee sinne Suomen oikealle hyökkääjälle. Mutta Ruotsi katkaisee ja tekee heti vastahyökkäyksen. Nyt ollaan taas Ruotsin alueella. Ja sieltä kovaa vetoa Ruotsin keskushyökkääjä, mutta ai ai! Suomen maalivahti saa olla aivan rauhassa. Mutta sieltä kyllä tulee nyt vaivaa hyökkäys. Itse. Mutta ei tuota tulosta. Oi! Oi oi. Kiekko velli merkitetty tasossa. No, odota. Ai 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 ai. Ja siitä lähtee. Tiukka tilanne. 3-2. Ruotsi johtaa ja peliaika jäljellä on alle minuutti. Siinä oli! Kyllä! Ei Suomi! Ei saa.